Hei ja tervetuloa katsomaan erityisopettajan ja erityisluokanopettajan hakukohdevideota. Minun nimeni on Ilari. Tänään minulla on vieraana Riikka ja Elli. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Moni meistä tietää, mitä luokanopettaja tekee, mutta mitä tekee erityisopettaja ja erityisluokanopettaja? No, luokanopettajan työhön verraten niin erityisopettaja ja erityisluokanopettaja tukee siellä koulussa ja opettaa etenkin niitä tukea tarvitsevia oppilaita. Eli oppilaita, jotka jollakin tavalla tarvitsevat tukea siihen omaan oppimiseen tai koulussa ylipäätään olemiseen. Ja etenkin erityisluokanopettaja sitten niin työskentelee omassa ryhmässä. Eli hänellä voi olla semmoinen 6-8 oppilasta siellä omassa pienessä ryhmässä, oma luokka tavallaan, jota hän sitten opettaa ja opettaa kaikki aineet. No, erityisopettaja sitten puolestaan, niin hänen työnkuvaan kuuluu aika laajasti sitten erityisopetuksen antaminen kaikille koulun oppilaille periaatteessa. Hän on se, joka voi tulla vaikkapa sinne yleisopetuksen luokkaa yhteisopettamaan luokanopettajan tai aineenopettajan kanssa. Tai hän voi tukea sitten yksittäisiä oppilaita ottamalla vaikka vähän eri tilaan sitten heitä opiskelemaan. Ja lisäksi meidän erityisopettajat ja erityisluokanopettajat tekee tosi paljon monialaista yhteistyötä koko kouluhenkilöstön ja huoltajien kanssa. Kiitoksia. Se selkeytti paljon. Miten sinä, Elli, innostut lähteä opiskelemaan tätä alaa? No, silloin lukiossa kun olin, niin mä en oikein vielä tiennyt, että minne mä lähtisin opiskelemaan. Mä olin miettinyt luokanopettajan tutkintoa, mutta sitten kun olisi tullut se haku, niin se jotenkin tuntunut kuitenkaan ihan omalta ja mä en sitten hakenutkaan heti lukion jälkeen mihinkään. Ja sitten mulle opinto-ohjaaja vinkkasi just tästä Oulun Erkasta ja mä sitten itsekin aloin tutustua tähän, kun en ollut aikaisemmin edes kuullut tästä tutkinto-ohjelmasta. Ja sitten just kun mä netistä eteen kaikkia tietoja ja katsoin, niin kuin, että ketä täällä opiskelee ja ainejärjestöä, kaikkia Instagramia ja näin, niin sitten mä itsekin olin vaan, että no tuonne mä kyllä haluaisin ja tuntui semmoiselta omalta jutulta. Ja sitten kun aloitin opinnot, niin tuntui kyllä, että on oikeassa paikassa, niin hyvä valinta. Se on mukavaa, että oma ala on löytynyt. Tässä seuraavassa kuvassa näkyy tutkinnon rakenne. Voisitko kertoa, Riikka, vähän, mitä nämä eri opinnot tarkoittavat? Joo, eli tosiaan vuodesta 2025 meillä nyt alkaa sitten uusi koulutusohjelma, eli meillä kaikki opiskelijat saa sitten siitä alkaen erityisluokanopettajan tutkinnon. Toisin kuin tähän asti, että meillä on ollut pelkästään tuo erityisopettajan tutkinto, eli mitä nyt Ellikin on meillä opiskelemassa. Ja kandidaattivaiheessa se tosiaan kestää sen 3 vuotta ja siinä opiskellaan ihan semmoisia perusjuttuja, kieli- ja viestintäopintoja, lisäksi pääainetta eli erityispedagogiikkaa, erityispedagogiikan perusopinnot ja siellä muun muassa on sitten ihan semmoisia peruskursseja ja kielen ja kommunikaation tukemista ja oppimisvaikeuksia vähän jo perehdytään, että mitäs ne oikein onkaan. Ja semmoisella hyvin perustasolla vielä mennään erityispedagogiikassa. Lisäksi sitten käydään kasvatustieteen perusopinnot, niin kuin kaikki opettajaksi opiskelevat ne käy. Ja nyt meillä sitten tosiaan alkaa se, että kaikki meidän opiskelijat käy sitten myös nuo perusopetuksessa opetettavien aineiden monialaiset opinnot. Eli tavallaan ne luokanopettajaopinnot ja nehän taas sisältää sitten hyvin paljon semmoista monenlaista kurssia just siihen luokanopettajan työhön liittyen. Joo. Ja sitten maisterivaiheessa, niin siellä on meillä pääaineen syventävät opinnot. Eli tosiaan sitten mennään vielä syvemmälle siihen erityispedagogiikkaan ja erityispedagogisiin kysymyksiin. Ja siellä muun muassa sitten voi syventyä esimerkiksi johtamiseen, että minkälaista on erityispedagoginen johtaminen. Lisäksi siellä voi ottaa sitten vähän valinnaisia sivuaineita sen mukaan, mikä itseä kiinnostaa tai mihin haluaisi vähän suuntautua. Ja muitakin valinnaisia opintoja tehdään. Ja toki sitten siellä lopussa on se gradun kirjoittaminen sitten vähän niin kuin erityispedagogiikkaan liittyen. Kuulostaa monipuoliselta. Ja oikeastaan tuohon vielä unohtui lisätä, mitä voisin lisätä, niin meillä on aika paljon harjoitteluja näissä opinnoissa. Eli tosiaan tuolla kandidaattivaiheessa meillä on 3 harjoittelujaksoa ja sitten syventävissä opinnoissa niin 2 harjoittelua. Eli tosi niin kuin syvälle ikään kuin päästään siihen erityisopettajan työhön, mutta myös luokanopettajan työhön, niiden harjoittelujaksojen kautta myös. Joo, kiitoksia. Missä vaiheessa, Elli, sinä olet opintojasi ja olisiko sinulla joku kurssi, mikä olisi jäänyt erityisesti mieleen?
No mä oon nyt 4. vuodella, eli syksyllä aloitin tämän maisterivaiheen. Ja hankala nimetä yksittäinen kurssi, mutta ainakin mikä mulla on itselle jäänyt mieleen, niin lukemisen ja kirjoittamisen vaikeudet. Se oli mun mielestä tosi mukava kurssi, kun siellä pääsi just ihan käytännössä harjoittelemaan esim. Lukitestaamista ja sellaista, niin siitä sai tosi paljon irti. Sitten mä oon käynyt myös ne luokanopettajan monialaiset opinnot, niin on tykännyt tosi paljon niistä ja kaikki taito- ja taideaineet on ollut mukavaa semmoista vastapainoa. Ja nyt kun mainittiin ne harjoittelut, niin ne on tietysti myös se, mistä on saanut eniten irti, kun on päässyt ihan kouluun ja tälleen, niin harjoittelut on myös ollut kyllä kivoja. Mukavaa. Miten teidän kurssit oikeasti suoritetaan? Mitä siellä kursseilla tehdään? No kaikki kurssithan on keskenään vähän erilaisia, mutta yleensä semmoinen perusrakenne, mikä on, niin meillä on aina ne luennot ja sitten on harjoitusryhmät ja sitten on vielä itsenäisiä tehtäviä. Eli luennoilla on niin kuin sitä teoriaa ja opiskelijat kuuntelee ja siellä on luennoitsija ja on sielläkin tosin välillä ja on yleensä aina semmoista myös osallistavaa, että keskustellaan ja näin. Mutta harjoitusryhmissä sitten paneudutaan enemmän siihen käytäntöön ja siellä päästään tekemään kaikkia tehtäviä ja ratkaistaan tapausesimerkkejä ja semmoista käytännön harjoittelua, niin ne on kyllä mukavia. Ja sitten itsenäiset tehtävät paljon vaihtelee aina kursseilla, että miten tehdään. Ja mulla esimerkiksi tenttejä ei ole hirveästi ollut, että yleensä meillä on erilaisia ryhmätöitä ja esseitä ja toki niitä tenttejäkin välillä. Tämä on monipuolista. Kiitoksia Elli. Puhutaanpa seuraavaksi vähän työllisyydestä. Minkälaisia mahdollisuuksia on vastavalmistuneille? No kyllähän me koulutetaan pääasiassa erityisopettajia ja erityisluokanopettajia ja nehän työskentelee aika usein siellä koululla perusopetuksessa, esiopetuksesta, alakoulu, yläkoulu ja sitten toinen aste. Nythän myös lukioissa on erityisopettajia. Ja tosiaan koulu on niin kuin se ensisijainen työllistymiskohde. Mutta totta kai meidän opiskelijathan saa kasvatustieteen maisterin tutkinnon. Eli heillä on sitten mahdollista työskennellä vaikkapa koulutussuunnittelijana tai hallinnollisissa tehtävissä, esimerkiksi erilaisissa järjestöissä. Voi olla vaikkapa toiminnanohjaajana tai muunlaisessa järjestötyössä sitten. Kivalta kuulostaa. Mihin Elli sinä haluaisit töihin sitten valmistumisen jälkeen? No joo, hankala sanoa, mutta kyllä mäkin sinne kouluun aluksi varmasti haluaisin ja on innolla menossa kyllä jo odotan, että pääsee sitten työelämäänkin, mutta en osaa sanoa, että haluaisinko esimerkiksi alakouluun vai yläkouluun tai toiselle asteelle, että on silleen aika avoimin mielin menossa, mutta varmasti se ihan alakoulu on semmoinen turvallinen paikka aloittaa, mutta kouluun on kyllä innolla menossa ja toki on niin kuin mukava, että on monipuoliset ne työllistymismahdollisuudet, että on kyllä sillä lailla avoimin mielin, että ei se niin kuin opettaminen ole ainut vaihtoehto, mitä voisin tehdä, että on tässä opiskeluaikana kuullut just kaikkia mielenkiintoisia niin kuin uravaihtoehtoja, mihin täältäkin on lähdetty, niin innolla ja avoimin mielin. Se on mukavaa, että on mahdollisuuksia auki paljon. Kiitoksia Riikka ja Elli ja kiitoksia katsojat siellä ruudun toisella puolella. Lisätietoja näistä opinnoista löydät oulu.fi-verkkosivuiltamme. Kiitos ja näkemiin.